No. On se lukossa. Mä tuun avaa. Näin on. Se tulee. Onko? Täällä on koira. Petteri ja Hilpo tulee kanssa siellä. Ai tulee vai? Petteri ja Hilpo tulee vähän jälkeen. Missä me mennään? Mä olen Ossi ja Simo Petteri. Avatkaa te. Joo. Se on Ossi ja mä olen Simo Petteri, tiiäksä? Ai joo, joo, kyllä mä tiedän kyllä. Ei, kuka tuolta tuli? Mä oon... Party time! Kuka se? Action! Mä tuun vetäille sua turpaa. Rantallakin tulee kohta. Ajaa. Se on kyllä ihan kusipää, että ei voi mitään. No, meillä oli mennään. Ei nyt ole party time. Wait world. Ai täällä on vapaa päässä. Joo. Mä tuun sitten heti viin. Party time! Action! Woo! Minkä alas pellot? Okei, velje. Läpi. Läpi vaikka pois. Imi hard, budun! Tulepa Rantala kohta. Rantala tulee eläs, mä oon sen kingi näst. Vittu. Skinnari vetelee vähän päähän kaikkeen. Jaa, alas vaan. Ei mä alkaa siitä valittaa. Hei, onks mun Mä löysin uuden lippiksen.
reisulle liittykseen. Mäkin tanssin mukana. Säkkeli jääpä mulle liittykseen. Anna antaudu, mä antaudu. Voiko? Sä et se sen liittykseen niin pikkuinen. Uskallatko ottaa sörppyjä tuossa? Voiko? Ota hörpsyä. Mä ota, mä ota. Ottaako sä hörpsyä? En mä. Mä nyt tuli turppi. Mikä sulle tuli? Onko tää sitä isin limskaa, jota isi aina juo saunassa? Ei jättää! Jättää! Ota hömpyä auttaa! Mä älä perseellä! Jaa, se kuukatti vaan! Missä se on bileitten johtaja? Mutta se disko, mikä on koulussakin. Mä aina tanssin siellä poikien kanssa. Siitä satu! Kutina! Mä antaudun, mä antaudun! Mikä tuli veli Pekalle? Ota hömpsi poika! Ei se ole veli Pekalle, on Jarno Petteri! Jarno Petteri tuli hirviä! Ota papokoja! Mä löysin haalarin, mutta ei oo kättä, kun se yksi paha poika heitti käden pois. Eiks täällä ketään missään? Ovi auki sitten. Mitä on toi tuhma poika? Älä! Mä oon turpaa.
me on näkyjä vaan. Kato Rantala, tossa sulla on lelu. Mutta meni olla. Rantala, mutta älä perkele lyssää, kai saa täällä jatkamu.
Lähetään. Se on vähän liian raju jätkä meille. Ei se hakee petoa. Voi. Ole jo. Ei se hullu ajaa. Apua. Jää. Hyvin valmis. Ano nyt sen pääkinä ja aivot leviää tuo. Hyvä mies.